Tervetuloa Häkissä podcastiin. Jakso on tehty yhteistyössä Crestin, Dopen ja Grindhousen kanssa. Ja tänään meillä on vieraana kukas muu kuin ottelupromoottori Max Hynninen. Joo. Tervetuloa. Terve Aleksi, kiva päästä tänne sun podcastiin. Kiva kun kerkesit tulla. Kiireinen mies, Joo. mutta aina riittää ystäville vähän aikaa. No ei, mä vitsailen, hei katsojat. Mulla on purkka suussa. Mä tiedän, että ette tykännyt viime pressissä, kun joillakin ottelijoilla oli purkka suussa, mutta... Otatko sä muut kanssa? Joo, otetaan nyt purkat pois. Joo. Alkuun, niin ihmiset jaksaa kuunnella. Älä talteen mihinkään, heitä roskiin. Mä laitan tähän, mä heitän se kohta roskiin. Miten menee? Kaikki hyvin, Aleksi. Miten sulla? Menee ihan hyvin, kiitos. Mä katsoin, että sulla oli ollut ihan kohtuu vauhdikas viikonloppu. Sä et ollut katsomassa vapaa-ottelua. Ja mä olin katsomassa vapaa-ottelua ja oli tosi siisti nähdä, miten Teo otteli tommosen ottelun. Toi oli aika vaikea matsi Teolle. Sitä osuttiin, se tyrmää tai sitä tiputettiin. No melkein tyrmätti. No ei nyt. Kyllä se melkein meni unille. Mua jännitti tosi paljon sen puolesta kuitenkin, koska nuori kaveri ja ura on niin alussa, niin ei olisi ollut kiva, jos se matsi olisi päättynyt siihen, vaikka olisi se tietenkin noussut myöhemmin siitä, mutta 2 tappia ura alussa ei olisi ollut kiva. Aika rohkea äijä Teo, kun ottaa noin kovin vastaan uran alussa. Niin, Sen ei olisi ollut pakko ottaa sen heti Mahkuan matsin jälkeen taas kovaa vastaan. Tuo on aika riski silleen, mutta se on niin itsevarma ja kova kaveri. Niin mikä se oli kyllä aika poikkeuksellista, miten se nousi siitä melkein tyrmäyksestä ja voitti vielä. Että se ei ottanut yhtään taka-askel, se painoi vaan eteenpäin ja tyrmäsi sen kaveria. Oikeastaan ainoa, mikä jäi enemmän mieleen tuosta viikonlopusta Teon tyrmäysvoiton lisäksi, niin oli just se sun reagointi siihen. Miksi sulla oli niin vahva reagointi siihen Teon voittoon? Mä näin ne someklipit. Missä sä näit? Olisiko ollut sun Instagramissa? No, Teo on ollut alusta asti Ice Kidsissä mukana. Me ollaan siitä asti, kun Teolla oli 600 Instagram-seuraajia, niin me ollaan yhdessä nostettu häntä ja Ice Kidia tehty kaikki yhdessä hänen kanssa, niin siitä on tullut sillä aika tärkeä. Mulle tuntuu, että se on osa perhettä ja nyt kun oli tämmöinen matsi, että se hävisi sen uran yhden tärkeimmistä matseista, mutta nyt se oli taas vähän niin kuin tärkein, koska 2 tappia uran alussa se on oikeasti tosi paha. Kun ammattilaisura alkaa ja sä hävit 2 matsia siinä alussa, niin se ottaa niin koville, että mä en tiedä, olisiko se kestänyt sen. Jos olisi hävinnyt ton matsin, niin mua pelotti se ihan sikana. Ja nyt se on ottelemassa Toni Lampista vastaan Ice Cageissa, joka on paljon kokeneempi, niin olisi se ollut aika vaikea lähteä 2 tappion jälkeen ottaa noin kovaa ja vastaan niin kuin Toni Lampinen. Ennen kuin mennään syvemmin tuohon Toni Lampiseen, niin sä mainitsit ton, että alusta asti. Niin mistä kaikki oikeastaan lähti? Mennään Ice Cagein alkuun. Ja sä aika pitkään hehkutit Ice Cagea mun mielestä ennen kuin se tapahtuma alkoi, että jotkut fanit on huomannut esimerkiksi, että sulla oli silloin tää ottelu Jesse Liikasta vastaan. Sulla oli muistaakseni siinä Ice Cage shortsit jalassa. Yeah. Eli sä oot ainakin niin pitkään tiennyt. Mä en muista kuinka kauan se oli ennen sitä sun omaa tapahtumaa. Ja sit sä näytit mulle se joskus sen videon. Sä olit jossain haastattelussa ja sä selitit silloin Ice Cageista. Onks mä ihan väärässä? Kuinka kauan niin kun nämä asiat on tapahtunut ennen ensimmäistä oli se Ice joku, mä olin suunnitellut jo yhden mun kaverin kanssa, joka teki joskus ulkona näitä matseja 2 vuotta ne Ice Cage. Meidän piti tehdä silloin jo niitä matseja yhdessä, mutta sitten mä en lähtenyt siihen touhuun mukaan kokonaan ja sitten mä mietin, että mä haluan vaan tehdä itse tämmöisen tapahtuman. Ja sitten mä aloin suunnittelemaan ja mä huomasin, että monet tapahtumat ei ole tehnyt ottelijoille edes omia shortseja. Ja sen takia sä näit mulla edes ennen kuin mä järjestin tätä tapahtumaa, mietin, että mä haluan tehdä jotain, mitä muut ei ole tehnyt ja halusin tehdä Suomen hienoimman tapahtuman ja nyt mä oon onnistunut siinä, niin Oliko se kokonaisuutena se hieno tapahtuma? Toivon, että pelkkä motiivi ei ollut noin hienot shortsit. Oliko jotain niin kuin muuta? Sä huomasit, että täällä on hyviä matseja, ne on hienoja tapahtumia, mutta nämä ei tee tätä asiaa hyvin, että mä voisin tehdä tämän paremmin. Että oliko toi niin kuin TikTokissa myyminen alusta asti sellainen, että sä tiesit, että se puuttuu tai se boomaa? no joo, pienestä asti mä oon tykännyt aika paljon tehdä kaikenlaisia videoita YouTubessa ja mä tiesin, että mä oon hyvä siinä, kun mä vaan oon oma itteni ja näytän sen innon, mikä mun sisällä on, koska mä oon aina ollut tässä lajissa mukana, niin se into on ollut aina vahva mun sisällä tähän lajiin. Ja mä uskon, kun mä tuon sen innon sydämestä esille, että myös mä saan tartutettua sen innon muihin ihmisiin ja sitten ne muut ihmiset alkaa seuraa tätä. Ja sitten siinä samalla sivussa mä mietin, että mä aion tehdä ne muut asiat, mitä muut ottelutapahtumat ei ole tajunnut tehdä. Ja se myös
tuo katsojille enemmän semmoista hyvää fiilistä, että ottelijoilla on niinku kunnon asut, ne on kunnon urheilijoita, että ne tulee vähän niinku johonkin semmoiseen, ne on niinku taistelijoita, vähän niin kuin fudispelaajillekin, niillä on aina omat asut. Kela Real Madridin pelaajat, niillä olisi kaikille jotkut Omat vermeet. omat. No, se voisi olla hauskan näköistä. Silloin, kun sä aloit järjestää ekaa tapahtumaa, mulla on tää niinku kamppailijan muisti, niin, mutta mä toivon, että sä voit vähän täydentää sitä. Mutta sä aloit järjestää omaa tapahtumaa, niin miten ihmiset otti vastaan? Se eka tapahtuma oli silloin Keravalla, Ahjo Training Centerissä, niin kuin salikisat käytännössä, mutta hienommat totta kai kuin pimeät valot ja yritetään niin kuin järjestää kunnon tapahtumaa. Mutta miten niin kuin ihmiset otti silloin vastaan sen tiedon, koska mä aloin miettiä, mä en muista. Sä oot pyytänyt mua selostaa sinne ja mun piti tulla selostaa, mä tulin kipeäksi. Mutta mä en muista oikein itsekään, miten mä oon reagoinut, niin kuin, jos mä täysin rehellinen on itselleni. Mä en muista, miten mä oon reagoinut. Ehkä sä reagoit siihen vähän rennommin, koska sä olit mun ystävä, mutta mä ajattelin heti, että Suomessa tämä kamppailulaji on enimmäkseen niille ihmisille ollut, jotka seurannut alusta asti kamppailulajeja. Ja sitten mä mietin, että ei mun tavoite ole edes saada niitä ihmisiä katsoa, jotka seuraa kamppailulajia, vaan mun tavoite oli aluksi tutustuttaa ne ihmiset kamppailulajiin, jotka ei seuraa ja että ne ymmärtäisi, kuinka kaunis tämä laji on. Ja sitten mä ajattelin, että ehkä kamppailulajityypit tulee olemaan silleen, mitä tämä tyyppi tekee, koska ne on tottunut siihen, että ne tekee vaan kamppailijoille näitä matseja. Sitten ne ei ollut ehkä niin tyytyväisiä ja innoissaan siitä, mitä mä tein. Mutta mä tiesin, että jossain vaiheessa nekin rakastui siihen nykyään. Kaikki kamppailijatkin aika innoissa Ice Cageista ja se on monen ihmisen unelma tulla ottelemaan sinne ja mä oon iloinen, että mä saan toteuttaa joidenkin urheilijoiden unelmaa. Nytkin seuraavassa Ice Cageissa mä oon tehnyt jo 17 matsia, koska mä haluan antaa enemmän ihmisille mahdollisuutta päästä siihen tapahtumaan. Sä oot kyllä noussut aika raketin lailla, vaan täysin raketin lailla kohtuu nollista ylös tähteyteen. Sä oot kuitenkin aika lapsenmielinen, aika naivi, sinisilmäinen, rento tyyppi. Niin millainen tämä matka on ollut ja kuinka opettavainen se on? Tämä nykyään on kuitenkin aika raakaa bisnestä. Niin onko se muuttunut ihmisenä ja minkälainen matka on ollut? Onko tullut jotain vastoinkäymisiä, opetuksia, jotain mikä on jäänyt mieleen? Aika paljon on tullut vastaan sitä, että mä oon yritetty huijaa, mutta niin kuin silleen bisneksessä huijaa, ei ottelijat. Ottelijat on yleensä aika hyvä sydämisiä, että niille on opetettu se kunnioitus ja ne yleensä kunnioittaa vastustajan matsin jälkeen, että ne on ollut yleensä sillä aika hyviä tyyppejä, mutta sitten bisneksessä just ne, jotka harrastaa sitä bisnestä, niin monet semmoista aikuiset miehet, jotka on tehnyt pitkää bisnestä, on tullut yrittää huijaa mua ja mä en ole just ymmärtänyt niitä asioita, että niin kuin jotain rahallisia asioita ja näin, koska mä en ole aloittanut tätä alun perin sen takia, että mä oon halunnut tehdä jotain bisnestä, vaan sen takia, koska mä oon oikeasti tykännyt tästä ja tosissaan innoissaan tästä, niin tosi moni on yrittänyt tulla huijaamaan ja jotenkin päästä käsiksi semmoisiin sisäisiin asioihin, mitä mä en ole edes ymmärtänyt, mutta mä uskon, että Jumala on suojellut mua semmoisissa asioissa, että mä en ole antanut joitain asioita tapahtua, mitä ne on yrittänyt saada onnistumaan. Mikä on ollut vaikein asia koko tällä matkalla? Just se, että kaikki yrittää huijaa ja näin ja sen takia mä oon oppinut sen, että mulle on opetettu, että älä vastaa puhelimeen, jos sä et tiedä kuka soittaa ja näin ja mulle tulee joka päivä melkein puheluita jostain tuntemattomasta numerosta ja joku yrittää aina jotain, niin mieluummin mä en vastaa melkein kellekään, kun että mä juttelen jokaisen kanssa ja yritän selvittää, mitä se oikeasti haluaa. No mikä on sun Ice Cage-historian mieleenpainuvin ottelu tai hetki ottelussa? Mikä on ollut mieleenpainuvin? Niitä on oikeasti aika monta. Joku mikä tulee ekana mieleen? No mulla tuli jostain syystä Antti Laurosen yläpotkutyrmäys. Mä en tiedä miksi, koska se oli semmoinen vastustaja, että se oli niin paljon kokeneempi kuin Antti, niin mä ajattelin, että Antti ehkä edes pärjää. Yhtäkkiä se tyrmäsi sen niin hienosti siinä matsissa. Se jäi mieleen. Sitten välillä noi ekat matsit jäi aina mieleen Ice Cageissa. Nekin on ollut yllättävän kovia. Esimerkiksi Edward Kebbasi on otellut joskus ekoissa matseissa. Ja kukaan ei edes tiedä sitä, mutta se on oikeasti otellut samantasoisia matseja, mitä pääkorteissa. Sitten viime Ice Cageissa Pirttikankaan tyrmäys Bartoshille jäi tosi vahvasti mieleen. Ja no Makoni ja Teon
matsi oli niin iso, että siitä ei tarvitse puhua, se on automaattisesti selvää kaikille. Että se on eniten varmaan mielessä näille ihmisille, jotka just seuraa tätä nyt. Mutta ei ole mitään sellaista selkeää tykköstä. Jos miettii vaikka UFC, että puhutaan kaikki aikojen matsista, niin tosi monella tulee mieleen Tufi-finaali, Stefan Bonnar vastaan Forrest Griffin. Niin sulla ei tule sellaista yksittäistä. Sekin on Antti Lauronen vasta Abdi. Ei joo, totta. Niin. Toi oli muuten hyvä nosto. Siis Antti on kyllä kova äijä rehellisesti. Silloin on koko Ice Cage hieno tyrmäys. Silloin on koko Ice Cage kovin matsi. Sitä äijästä varmaan tulee... Miten mä olin unohtanut ton mylly? Heti kun sä sanoit, että mä näin sen silmissä, niin se oli yksi harvoista, minkä kerkesi kattoo. Mutta se oli kunnon sota. Oli. Se oli sellainen, että kumpikaan ei ottanut taka-askelia. Ja Abdi oli ihan rikki sen matsi, ja se oli se hullu mustelma. Sitten se painoi tuolla Turun yössä, se oli käsirikki ja kaikki. Se oli kyllä kova matsi. Se oli oikeasti tosi kova matsi. No, kenenkaan on ollut niin kuin helpoin tehdä töitä Ice Cage-ottelijoista? Ai kenen ottelijan kanssa? Niin. No ehkä ei ne päätähdet. Mikähän siinä on? Mutta mä tykkään tehdä semmosia matseja, mistä mä itse tykkään tosi paljon. Että ne matsit, miksi mä oon aina niin innoissa niissä videoissa, että se innostus tulee siitä, kun mä oon aina tehnyt ne matsit, kun mua itse kiinnostaa se matsi niin paljon, mitä siinä tapahtuisi. Ja nuoresta asti mä oon aina ollut semmoinen, kun mä harrastin vapauttua joskus, että treeneissä mä olin aina silleen, että mä haluan, että toi sparraa tonkaa tai toi treenaa tonkaa yhdessä, niin mulla on jotenkin jäänyt se siitä, että mä oon aina halunnut nähdä, kun joku ottaa jonkunkaan. Ja sit musta tuntuu, mulla on tullut semmoinen taito, että... Synnynnäinen matchmakeri. Vähän niiko. No onko se jäänyt mieleen, ketä on ollut hankalin? Jos mua ei saa sanoa. Ketä on ollut hankalin, kenen kanssa on ollut vaikea vääntää bisnestä? Ottelijoista. Ja meneekö ikinä välit? Pysyykö se vaan bisneksen? Sekoittuuko siinä joku kaveruus? Siinä vähän sekoittuu välillä kaveruus ja bisnes, että se ei ole siinä kivaa. Mutta ehkä ne on semmoiset ottelijat, jotka ei edes ole vieläkään Ice Cageissa, kenenkaan ollut vaikeaa. Sä et halua nimeä ketään? No kun ei ne ole edes Ice Cageissa, ne kenenkaan ollut vaikeaa. Okei, ihan muutama. Mä tiedän, että sulla on kiire, mutta pikkasen mä pidän sua vielä tässä. Jos sä saisit nyt, no sä järjestät koko ajan unelmien tapahtumia, mutta jos sä saisit nyt rajattomat resurssit, niin järjestäisit tapahtuman Suomessa, niin 5 suomalaista nimeä, ketä ottaisit siihen, ottelija tai ei, ja vaikka muutama ulkomaalainen. No, kyllä ne on aika lailla nyt kaikki. On kaikki. Ice ei ole Cage. ketään sellaista, ketä puuttuu. Ai Ice Cageissa. Esimerkiksi. Makwan, sinä. Ihanaa. No, ihmiset ei oikeasti tiedä, kuinka hyvä säkin oot ottelee. Kaikki on olemaan persettä. Mikä tää on? Ja kun näillä olisi maksettu jotain, mutta kiitos. Ei kun oikeasti, siis ihmiset ei ole päässyt näkemään sun todellisia taitoja. Se, miten mä näin, kun parissa taimassa olit yllättävän hyvä ja mä oon yrittänyt selittää sitä ihmisille, mutta mua ärsyttää se, että kukaan ei usko mua se, että sä oot oikeasti ihan hyvä ottelija. Ei monet usko mua. Nyt mä teen tätä. Mutta et sä kuitenkaan ihan niinku Teo oo. Hei. Hei. Eli Makwan, Teo, sitten on tietenkin Abdul Hussein, se on ylivoimaisesti Suomessa yksi maailman parhaimpia, mutta säkin oot Mieti nyt, okei, tässä huomaa Maxin kamppailujutun, heti tuli taitojen puolesta. Sanotaan sitten vaikka, että 5 nimeä, ei taitoja, vaan nimeä. Ne, ketkä sä tiedät, ketkä tuo perseet penkkiin, kaikki haluaa nähdä ne, niin. Galaksit räjähtää. Stagala, Roger, PT Vatanen. 2 vielä. Stagala, Roger, PT Vatanen, no sanotaan nyt Testo Timo. Ai sanotaan nyt Testo Timo. Testo Timo on jo. Vähän tolleen vaisusti sanoit. Eikö sä luota Timon star poweriin? No, se nähdään ajan kanssa. Sen takia se mä nyt sanoinkin sen, kun mä luotan siihen. Mutta Testo Timo, Stagala, Roger, PT Vatanen, ketä voisi olla vielä semmoinen. Se pitää olla joku, joka vähän edes osaa otella. Ei siinä ole mitään järkeä, jos sä järjestät matseja 2 välillä, jotka ei osaa otella. Se on kyllä totta. Haluatko nähdä sellaisia matseja? En mä halua nähdä sellaisia matseja. Ehkä jossain tilanteessa joo. Miksei? Jätetään nyt nämä 4 nimeä vaan tähän. Okei, jätetään 4 Mulla nimeä. ei tule nyt mieleen. No, mä haluan, että sä vähän avaat vielä. Testo Timo vs. Roger. Sä oot järjestämässä sen matsin. Me oletetaan, että ihmiset tulee katsomaan. Mä mietin aluksi, että se olisi vähän epäreilu matsi, kun Roger on aika paljon painavempi ja isompi, mutta sitten
kun mä juttelin, tai mä olin aluksi ehdottanut sitä Timolle, mä olisin nähdä se reaktio, että onko se varma itsestään. Koska aina kun mä järjestän jonkun matsin, mä haluan, että ne ottelijat on varmoja siitä, että ne ottelee toistensa kanssa. Että kukaan ei tule semmoiselle mieleen. Mä en ikinä halua järjestää semmoista matsia, missä joku on silleen, en mä tiedä pärjäänkö mä tuolle, mitä jos toi tyrmää, mutta ei ikin semmoista. Että... Ja sillehän Maxis tekee. Sehän niinku tekee silleen, että se, no et sä varmaan voittaa sitä. Sen takia se nytkin kokkaa tässä jotain pitkän aikavälin, Teo on sua parempi. Mutta se tykkää aina vähän härkkiä tolleen. Ehkä tykkääkin. Sä haluut, että sieltä tulee se kipinä. Jaa. Max on aina vähän se, että en mä tiedä haluuks mä sua kortille. Mutta sit kun on silleen, mä muistan silloin, mä olin vähän alhaisilla energioilla silloin siellä Turussa. Sä olit vähän silleen, tiedätkö, Raminin kanssa, ottakaa nyt vähän yhteen, ei oikein otettu, mutta sitten joku sanoi jotain. Sanoiko Ramin jotain? Joku pilkkas mua. Sitten mulla meni tunteisiin. Mä en edes julkaissut sitä videoa. Max alkoi heti hieroon käsiä yhteen. Mä en edes julkaissut sitä videoa. Sä et muuten julkaissut sitä. Julkaissut. Miksi et sä julkaissut? En mä jaksanut tehdä. Oliko se liian vihainen? Mä en tiedä, jotenkin musta tuntuu. Mä vähän suutuin sullekin siinä. Mä en tiedä, olitteko te aitoi siinä. Musta tuntuu, te feikkasitte. Mä olin mua suut. Mä mun mielestä sanoin sullekin. Mä olin teille kaikille vähän just ennen sitä silleen. halailua ja sit yhtäkkiä sä täältä tappelekin. No kun se sanoi yhtäkkiä jotain, mä en edes muista mitä se sanoi. Joo. Mutta se meni vähän tunteeseen. Ehkä Mutta se on ollut kiva huomaa, että se on tärkeää, että sulle, että sillä ottelijalla on se palo. Kun moni esim. Onkin voi sanoa, säkin ottelet vaan tuo Ice Skatesissa, kun nuolet Maxin persettä ja se pitää susta huoleen. Ja mä tiedän, sä et ottais mua. No jos et sä ois nähnyt niitä juttuja, mutta jos et sä aistis, että musta on sitä paloa. Jos mä tulisin vaan rahan takia, niin sä oisit silleen, että ei tarvitse tulla. Keksitään jotain muuta. Että se on kiva niinku huomaa sus, että se on tärkeät sulle. Joo. Ja sen takia nyt mä haluan kelaa pikkasen taaksepäin nopeasti vielä, koska sä mainitsit Jumalan tuossa aikaisemmin ja voi olla taas, että on mun kamppailija-aivot, mutta jotenkin mä muistaisin, että sä oot joskus ehkä vihjassu, että Ice Cage on ehkä, että onko sillä joku suurempi tarkoitus, onko se tullut, tai niinku, että liittyykö tää hengellisyys Jumala siihen No jotenkin? ehkä se ei ole niinkään just noin, mitä sanoit, vaan se on enemmänkin niin, että miksi mä oon aina niin rento videoissa, miksi mua ei stressaa niin paljon asiat. Se on sen takia, että mä mietin, että jos Ice Cage ei olisi, niin silti mulla on Jumala ja Jumala on mulle kaikki. Niin se on mun mielestä tosi siistiä silleen, että mun ei tarvi ikinä miettiä, että nyt Ice Cageissa kaikki menee pilalle ja mulla ei ole enää mitään silloin. Vaan pystyn tehdä sitä niin rennosti just sen takia, koska mä tiedän, että mä pystyn uskoa Jumalaa, Jumala on mun vieressä ja mä pystyn aina seurata Jeesusta. Että se on niinku aina munkaan, ihan sama mitä tapahtuu. Ja sen takia just mulla ei ole semmoista tarvetta vasta joillekin puhelimeen, semmoisiin niinku business-puheluihin, että haluatko tehdä munkaan tämän diiliin vai tämän. Vaan mä uskon, jos jollakin on tarkoitus, niin mä saan siihen sen yhteyden tavalla tai toisella. Ja sen kyllä huomaa, se huokuu susta. Ja mä oon sitä kyllä monelle sanonutkin, että tää voi mennä monelle yli hilseen, mutta mä oon aina vähän silleen huumorilla jopa naureskellut. Mä tiedän sun uskon, että se on vakava asia, mutta mä oon niin kuin monelle naureskellutkin, että tiedätkö, että jos joku äijä on siunattu ja suojeltu, niin se oot sinä. Että tuntuu, että melkein, tai niin kuin sä et voi mogaa. Tuntuu, että sulla on joku ylempi voima suojelemassa. Tuntuuko susta itsestä siltä? Kyllä musta vähän tuntuu siltä, mutta myös ne katsojat, jotka nyt katsoo tämän, niin mä en halua, että ne ajattelee, että nyt Maxilla menee hyvin, niin mäkin haluan uskoa Jumalaa, koska ei se ole vaan niin, vaan välillä voi mennä vähän huonomminkin, mutta silläkin voi olla tarkoitus, että ennen Ice Cagea mulla oli asiat tosi huonosti ja silti mä olin vaan aina silleen, että niin kun mä luotan Jumalaa ja se on mulle kaikki kaikessa, että ei pidä aina miettiä, että jos asiat on huonosti, niin se meinaa, että Jumala ei ole tai Jumala ei halua sulle hyvää tai jotain, että välillä sun pitää käydä jotain asioita läpi, että sä saat jonkun paremman asian. Näihin kauniisiin sanoihin on kiva lopettaa. Mä tiedän, että sulla on tosi kiire, niin mä en aio edes Mulla on ollut sydämellä myös semmoinen asia, että näistä kamppailulajista me tullaan varmaan muutenkin puhua paljon Ice Cagein kanavilla, että niistä tehtiin aina jauhaa lisää, mutta semmoista asiat, mitä mä en esimerkiksi puhu Ice Cagein kanavilla paljon ja normaaliin elämään liittyvät asiat, kuten huumeet, niin monet sanoo, että me halutaan nuoret pois huumeiden tieltä, niin kukaan ei ikinä mainitse tiettyä huumetta, että mitä ei pitäisi käyttää. Kaikkiaan vaan sanoo, että me halutaan nuoret pois huumeiden luota. Mutta sitten nuorten piireissä liikkuu myös semmoinen huhu, että kannabis ei edes ole huume, mutta se on se kaikista pahin huume. Tiedätkö sä, miksi se on pahin huume? No. Tiedätkö sä? En tiedä. No, arvaa. No varmaan sen takia, kun sitä ei pidetä huumeena. Just sen takia. Kato. Ja se on sen takia. Sä oot aina sanonut, että mä oon hyvä arvaa. Sä oot tosi hyvä arvaa. Mäkin oon oikeasti hyvä arvaa välillä. Heitä mulle joku juttu, mitä mun pitää arvaa.
Koska tämä jakso tulee ulos? Tämä jakso... Tämä on joku mainos. Sori, mä laitoin sitä aika pahaa spottia. Eikö tämä joku mainoskikka. Mutta joo, niin sen takia kannabis on tosi paha, koska sitä ei pidetä huumeen. Ja se on niin yleinen, että jengi miettii jopa, että pitääkö se laillistaa. Ja monissa maissa se on laillista. Niin se on niin salakavala se kannabis, että kun sä käytät sitä kerran, niin susta tuntuu sen jälkeen, että ei tämä tehnyt mitään pahaa, että tämä vähän rentoutti mun kehoa ja tämä tyhjensi mun mielen. Ja varsinkin, jos jollain ihmisellä on stressi, se tosi helposti turvautuu siihen. Ja siitä alkaa semmoinen juttu, että ei vitsi, mä tarvin vähän, se on vähän niin kuin lääke, että mä voisin nukahtaa helpommin tänään illalla tai Ei mitään. mä olen miettinyt, että kuunteleeko ne ihmiset. Ne näytti, että ne kuuntelee vähän mitä Totta kai ne kuuntelee sivukorvaa. Se on helpompi aina puhua silleen, kun tuntuu, että ihmiset ei kuuntele. Niin se on tosi salakavalla se kannabis ja kun ihmiset käyttää sitä, niin tulee just toi, että ne alkaa miettiä, että se on lääke uneen, ne alkaa miettiä, että se on lääke stressiin, ne alkaa miettiä, että sitä voi käyttää vapaammin, jengi alkaa polttaa niin kuin jopa yleisillä paikoilla ja poliisitkaan ei tutki enää sitä niin paljon, kun se on yleistynyt niin kovin Suomessa, mutta mä haluan sanoa jokaiselle katsojalle sen, että se on se pahin ja sitä ei kannata edes testaa tai lähteä polttaa edes kerran viikossa tai jotain, koska sitä pitkin alkaa se tie kaikkiin pahimpiin huumeisiin. Eli mun mielestä kannabis on jopa vaarallisempi kuin alkoholi. Ja monet täällä, jotka katsoo, on varmasti semmoisia, että ne miettii, että ei vitsi, mitä toi äijä selittää, että muut tulee vaan chilli olo, että ei se muuta mua ja näin, mutta se aina tekee susta vähän semmoisen rennomman ja että se ei kiinnosta niin paljon asiat ja että sä tukahdutat sen avulla erilaisia asioita. Ei kannata käyttää kannabista. Se on viimeinen asia, mitä mä haluan sanoa tämän jakson päätteeksi, että se on tosi tärkeää. No olisiko sulla jotain ratkaisua, tai toki mä tiedän, että usko varmaan olisi sulle se ratkaisu, mutta miten sä sitten neuvoisit jotain nuorta ihmistä, että ne haluaa lopettaa vaikka sen pilvenpolton, miten se olisi helppo tutustua vaikka uskoon, mitä sen kannattaisi tehdä? No tietenkin eka asia, mitä sä voit tehdä on, että sä kysyt, että hei Jeesus, jos sä oot totta, näytä mulle itses, mutta toinen hyvä, mikä ei liity uskoon, on oikeasti urheilu. Ja sen takia mä just tykkään myös tehdä Ice Cage, kun sen avulla kaikki peruskurssit ja kaikki täyttyy ihmisillä ja ihmiset alkaa treenaa ja sen kautta kun ne treenaa, ne alkaa saamaan sit treenistä iloa, niin toi kannabiksen polttaa ja tämmöinen vähenee, niin se on myös... Urheilu- ja kamppailulajit ja siitä aasinsiltana. Ei ole pakko. Mulla ei ole huumeita täällä laukussa. Näyttää siltä, että olisi. Niin näyttää. Mulla on täällä sulle meidän yhteistyökumppani Krestin varusteita. Täällä on Ice Cage-hanskat. Ei tarvitse vetää huumeita, sä voit mennä reenaan, tuossa on sulle hanskat. Sä saat kyllä koko tämän laukun, mutta mä voin näyttää, mitä kaikkea kivaa täällä on. Täällä on teepaitaa. Oho. Täällä on hupparia. Käsisiteet. Käykö sä treenaamassa vielä? Tarvitse käsisiteet? En tarvitse. Etkö? Treenaaks ollenkaan? En mä oikein ehdi paljon. Että kyllä tässä on nyt niin monta matoa koukussa, mitä pitää hoitaa, mutta... Mä tiedän, sä oot kiireinen mies. Hei, me päästetään sut lähteä. Kiitos Max Hynninen tosi paljon, että olit vieraana. Käykää kaikki seuraamassa Max Hynnistä ja Ice Cagein niiden somekanavilla. Riittää, että seuraa Ice Cagea. Okei, älkää seuratko Max Hynnistä. Poistakaa seuraus. Alkaa Ice Cage, missä kaikilla kanavilla? Millä nimellä? Ice Cage Fighting. YouTube, Instagram, TikTok. Ja jos te haluatte nähdä mun omassa elämässä, mitä tapahtuu, niin seuratkaa Max.Hynninen Snapchat. Mä päivitän sinne välillä omaa elämää ja tästäkin äijästä. Paljon ruokajuttuja. Ja säkin näyt siellä välillä. Joo, menkää ottaa seurantaa. Mutta vielä tärkeämpää kuin Max ja Ice Cage, ottakaa Häkissä podcast seurantaa sosiaalisen median kanavilla, TikTokissa, Instagramissa. Haluatko olla selostaja Ice Cageissa? Häh? Haluatko olla selostaja Ice Cageissa? No haluan. Silleen, että sä niinku selostatin matseja. Totta kai. Mutta mulla on 2 niin hyvää selostajaa, Kaijus ja No niin toisen voi heittää pois. Ei tarvi. Eikö? UFClläkin on 3. Tuu kolmanneksi. No mä voin tulla. Kommentoikaa alas, haluatteko te nähdä, että Aleksi Nurminen olisi yksi Ice Cage selostajista? Kommentoikaa. Se kommentti, mikä saa enemmän tykkäyksiä, joko se on tai ei ole, niin sen perusteella me päätetään, eikö niin? No kyllä se mulle käy. Kyllä mä oon valmis. Oikeesti? Joo, todellakin. Jengi alkaa tahalleen rakenpaittaa silleen, että ne laittaa ei. Ottakaa tilaa Häkissä podcast YouTube-kanava. Tilatkaa Häkissä podcast YouTube. Mä en edes tiennyt tämän nimeä. Käydäänkö ne kaikki haastattelut täällä Häkissä? Joo, okei. Tää on Häkissä. Aika jännä. Sori, että mulla ei näin kiire nyt. Mä oon menossa just julkaisee uutta Ice Cage-ottelijaa. Mutta sitten kun tää video on tullut ulos jo, niin se paljastuu. Eli sä voit sanoa sen? Joo. Eikö nyt? Joo. No sanoiko sä nyt sen? Joo. Sano vaan. No sanon. Sano. Oot sä valmis? Joo. No mä oon kertonut sulle tietenkin, kun sä oot silleen
mun ystävä. Mm. En mä muille ole kertonut. Nyt sä voit kertoa. Niin sun ei mulle. tarvi nyt esittää, että sä oot niinku silleen wow. Okei. Koska sä tiedät sen, niin sä voit itse sanoa Kerro sen. nyt se jo. Sä voit Älä itse sinä sanoa meitä se, kun sä jännityksessä. tiedät. Mä luulen, että sulla on kiire. Mulla on Sä voit kiire. sanoa Mä menen nyt julkaisee se matsi. Alkaako se aalla? Alkaa. Onko se minä? Joo! Ei. No ei. Kuka Se on se? Abdul Hussein. Abdulus. Kuka muu se voisi olla? Totta. Se on se, joka ottelee Ice Cage uudesta. Mitä sä et sanomassa? Että se ottelee uudessa painosarjassa mestaruusvyöstä. Mestaruusvyöstä. Mieti. Ei ole ketään muuta Suomessa, joka se voisi olla kuin Abba. Aika Voiko se sun sairasta. mielestä olla joku muu? No ei mun mielestä. Ei kukaan ole niin lähellä UFCtä kuin Abba. Mutta musta tuntuu nyt, kun Abba tulee Ice Cage, se ottelee pari matsia siellä, sit se menee UFC, niin mä oon ihan varma, kun se on siellä UFCssä, että vitsi, tää ei ole mitään verrattuna Ice Cageen. Se voi olla. Mutta se ei vielä itse taju sitä, mutta mä annan sen nyt testaa vähän Ice Cageen makupalaa ennen kuin se lähtee UFC:hen, niin ei Hyvä. mitään. Kiitos kaikille, kiitos kaikille, kun te katsoitte tämän jakson. Kuuntelitte mua ja Aleksia. Mulla on nyt vähän kiire. Mä joudun mennä tekemään pari videoa, mutta muistakaa seuraa Ice Cage Fightingin ja Häkki Podcast, mikä tää olikaan. Joo, Niin häkissä. tilatkaa tää kanava ja muistakaa seuraa myös Aleksin Nurmisen somei. Kiitos. Se on hyvä ja oikeesti. Kiitos. Eikö säkin ole uskos? Oo, totta kai. Mutta ei se meinaa aina, että sä oot hyvä ja jos sä oot uskos. Ei sekä, joo. Sä voit muutenkin olla hyvä ja Joo. eikö niin? Siunausta kaikille. Siunausta. Nähdään ensi Jumalan jakson siunaus. parissa. Moikka!